Morjesta vaan, ollut täällä uuden FIFA-videon parissa. Tänäpäin katsellaan Black Fridayin ekaa kontenttia, mitä on tullut. Tehdään tästä myös tää uusi Flash SPC, mikä tuli just 4 minuuttia sitten. Premium Gold Player-pakka, 2 tuntia voimassa. Yön aikanakin oli tullut vissiin 3 SPC, mitkä mä missasin, koska mä nukuin. Mutta muuten on saanut nämä kaikki muut tehtyä. Elikkä 4 kansalaisuutta, tää voi olla samaa liigaa pelkästään. Mutta niin katsotaan, että miten tämä onnistuu, koska niin tosiaan, jos joku ei vielä tiedä, niin mä säästän pakat mitä tulen tästä niin saamaan, kaikki pakat mitä on storessa ja kaikki pakat mitä mä tulen keräämään, niin mä säästän ne tonne Black Fridayhin, Team of the Year promoon asti. Ja Tuo mä haluan kyllä vielä vaihtaa. Joo, mä teen yhden pienen vaihdon tässä. En halua laittaa klubille kerää pois. Mutta niin tosiaan, kaikki pakot mitä on säästössä ja mitä mä tulen vielä keräämään, niin ne menee tonne Team of the Year promoon. Silloin avataan paljon paketteja. Ja niin sen takia sitten ei avata näitä paketteja pois. Ja se myös tarkoittaa sitä, että kun mä olen tehnyt näitäkin SPC:itä, mulla koko ajan klubi vaan tyhjenee. Ja sitten totta kai vähän vaikeuttaa näiden SPC:iden tekoa, koska multa vaan pelaajat loppuu niin klubista kovaa vauhtia. Ja se sitten aiheuttaa pieniä haasteita tässä ehdottomasti. Mutta täytyy vaan kokeilla pärjätä näillä mitä on. Mitäs mä tähän heittelin? Heitään ainakin toi Saistosta ja Players from One Club Minimum. Okei. Okay. Eli jos saisi vielä Wolvesista tuohon yksi pelaaja, se auttaisi. Otetaan vaikka tuo Boli, noin. Ja sitten otetaan vielä tähän joku Wolvesin pelaaja, niin saadaan. Ei ehkä Nevesia, kuten se on vähän korkea reitu. Otetaan toi Sanderson. Se varmaan pärjää se vielä tonne, noin. Sitten vaihdetaan johonkin toiseen liigaan vaikka vielä. Mutta siis mulla on oikeesti kultapelaajat klubista, ne on vähentynyt luikauksella. Jossain kohtaa nämä tulee loppumaan, aika nopeastikin itse asiassa nämä tulee loppumaan. Ja se tarkoittaa sitten sitä, että kun tulee esimerkiksi marquee matchupseja, niin mun täytyy ostaa pelaajia niihin. Se on totta kai pieni sääli, mutta ei siinä käy kun pistää pakkoja säästöä. Ei voi mitään. Mutta innolla mä odotan kyllä sitä totupakettien avausta. Mä todellakin toivon, että siitä tulee hyvä pakettien avaus. Sen sitten näkee, että mitä se oikeesti tuleekaan tarjoamaan. Vaihdetaan tähän joku vähän huonompi liiga. Tuolta vaan yksi pelaaja se oikeesti toimi. Tää on ihan hyvä tää Kolumbian liiga. Jos saatais vaikka näillä kahdella tehtyä. Riittääkö näillä? Ei ihan riitä reitingi vielä. Okei. Okay. Elikkä sitten. Mä käytän sen takia tämän Johnin ja Lindelöfin ja Bellerin, koska mulla on duplikaatit näistä listalla, niin tää ainakin on ihan fiksua tehdä. Jopa tuo. Katsotaan. Riittääkö tämmönen, kun vaihdetaan vaikka tohon. Ei riitä se. Mitä sitten tämä? Tämä riittää. No niin, servi heitetään tonne. Uusi Premium Gold Player-paketti, siitä saadaan tehtyä. Yksi paketti taas lisää säästöä. Mutta tosiaan, on tullut Flash SPC:itä. Ne Flash SPC:t alkoi eilen illalla 8:30. Ja niitä, kuinkohan monta niitä on tullut? On niitä tullut varmaan lähemmäs 10 niitä Flash SPC:itä. Jos en ihan väärässä ole, mutta niin kuitenkin tuli tämmönen Player Moments Morales. Tää on ihan hyvä kortti siis oikeesti, 4-4 high medium ja todella hyvät statsit. Ja tää Morales muutenkin, tää normikorttikin on tässä pelissä todella hyvä, niin ei välttämättä mikään huono SPC sinänsä. Tää maksaa kyllä jonkin verran, 285 rated squadia ja 3 totvi pelaajaa, niin se maksaa kyllä. Joten kai ei tiedä kuinka vörtti se sinänsä on, mutta jos haluaa Laliga-tiimiin hyvän ST, niin toi varmaan on hyvä vaihtoehto. Tuli myös flashback Mario Balotelli. On se ihan hyvä näköinen kortti. 4-4 medium low. Ja niin kuin todella vahvan näköisiä statsia. Balanssi on todella heikko, mutta muuten tää on ihan pätevän näköinen lappu. Johonkin Serie A-tiimiin, mutta tälläkin on... No, tää oikeastaan tää näyttää vähän halvemmalta kuin toi Morales, koska tässä on 284. Ja vaan 2000 vaatimusta, okei, joo, kyllä tämäkin maksaa. Mutta en mä tiedä, mä en tuu noita tekemään, ne ei mua sinänsä kiinnosta.
Ja sitten muuta ei oikeastaan vielä ole tullutkaan, mutta nyt oli koodiin lisätty, varmaan tuossa yön aikana, kun tuossa aamulla katoin koodi, oli tullut koodista kuva Twitteriin, niin 81-87 rated SBC:tä, eli tulee SBC, josta saa paketin, josta tulee pelaaja, joka on 81-87 rated, sitten 82 plus SBC:tä, joita mä tulen tekemään varastoon jonkin verran, niihin mä varmaan joudun ostamaan kaikki pelaajat, se on varmaan kaikista fiksuinta. Ja sitten Team of the Week Upgrade SBC, ja se on vissiin tradable se SBC, näin mä oon kuullut. Jotenka sellaista on tulossa ilmeisesti tänään illalla. Se oli lähty koodi, jotenka se nyt ei tarkoita ihan niin kuin täsmällettä, että se on tulossa, mutta mitä luultavimmin on tällaista settiä tulossa meillä. Ja se on ihan jees. Mä en itse varmaan tunnin totvi SBC:hin koskemaan, mulla ei pelaajat oikein riitä siihen. Mä varmaan mieluummin teemme niitä 82 SBC:tä. Miten on Futsempios lähtenyt käyntiin, niin ihan ok, 11-3, ei nyt ihan mikään huikein. Vaihdon tiimiin tällaiseen, mä vaihdon takaisin tuohon timanttiformaan. Ei siinä sinänsä ollut mitään vikaa siinä 4-2-2-2, mutta en mä tiedä. Mä haluan Mbappé ja Neymar molemmat ST-paikalle. Ja se onnistuu sitten parhaiten tällä, että pukki on Camin paikalla ja sitten Kantte CDM-nä Palk ja De Jong CM-nä. Tuon De Jongin mä haluaisin ottaa testin, koska siitä on kuulunut aika paljon hyvää juttua. Mä en ole itse sille ihan hirveästi tässä pelissä pelannut, niin ajattelin pistää sen testiin. Mulla oli alun perin tarkoitus suunnitelmana niin kuin myydä Neymar ja Telles pois, mutta ja mulla olikin nämä niin kuin ekat 8 vai 7 peliä pois mun tiimistä, koska mulla oli tarkoitus myydä nämä sitten, kun näiden hinta nousee. Mutta no, näiden hinta ei ikinä noussut niin paljon kuin mä olisin toivonut. Ja sitten toisekseen niin mä koin, että mä tarvitsen Neymar tuonne mun hyökkäykseen, koska tää on ihan sairas kortti. Mulla nyt ikävä kyllä Mbappé ja Neymar molemmat 7-kemillä, mutta mä en oikeastaan saa näitä paremmin linkattua tänne tiimiin. Toisen kemia kärsii aika lailla pakosti. Mutta tai no niin, en mä tiedä, ehkä mä saisin tän siihen. Mutta jos mä pistän tän taas niinku laitaforma, niin sitten De Jongi ja Pukki kärsii. Et niin, en mä tiedä kumpi on sitten parempi loppujen lopuksi. Mutta joo, pakkoja on tosiaan kerääntynyt ihan hyvät määrät jo tänne. Että toivottavasti sitten, kyllä mä uskon, että me saadaan yli 100 pakettia kerätty aika helposti, koska mitä nyt laskeskelin, niin mä tulen saamaan vielä 5 vai 6 Food Champions viikonlopusta palkinnot, jos mä vaan pelaan kaikki. Sanotaan, että mä pelaan jokaisen viikonlopun ja saan joka viikonloppu kulta ykkönen, niin se on sitten 5x20, 10 100 pakkaa totuihin. Se olisi aika pirun hyvä juttu. Sitten totta kai Rivals-palkinnot, sielläkin tulee pakkoja joka viikko, semmoset 2-3 kappaletta. Tai jos mä otan Ultrade-paketit, niin kuin mä ehkä otankin, niin sitten tulee vielä enemmän. Niin pakkoja on kyllä tuon niin kertymässä hyvä määrä. Ja sitten just nää Flash SBC on ollut todella hyvä juttu. Sunnuntaina tulee ilmeisesti lisää kontenttia niin kuin Black Fridayn osalta, että mä en tiedä, tuleeko nyt niin kuin tänään lauantaina kello 8 jälkeen mitään. Muuta kuin just niitä totvia SBC:tä ja 82 plussia. Mut mä veikkaan, että SBC:t jatkuu sitten huomenna sunnuntaina. Koska mun mielestä EA twiittasi, että on tuossa niinku Super Sunday. Se olisi niinku jatko, että nyt ei tule Cyber Mondayta, mikä on ollut aiemmin, vaan nyt tulee Super Sunday. Jotenka sen sitten näkee, että mitä kaikkea se tuo mukana. Varmaan aika lailla samanlainen juttu. En sitten tiedä, tuleeko tänään jotain muuta SBC:tä illalla, tuleeko lisää Player Moments SBC:tä tai mitä. Joo, Best of Totvi tuli tosiaan pakkoihin. Tuommoiset kortit muun muassa siellä on. Mitäköhän muita siellä sitten onkaan. Siellä ei ole ihan hirveästi pelaa, mutta siellä on vielä Ben Yedder ja Nainggolan ja Hazardi. Ne nyt ainakin siellä on, mä en ihan kaikkea tarkkaan muista. Mut ihan hyvät pelaajat on tuolla Best of Totvissa saatavilla. Ja noi kortit on myös sitten saatavilla siinä Totvi SBC:ssä, mikä tulee luultavasti tänään illalla. Ainakin koodin mukaan. Sitten vietään loppuun. Tuli tämmönen Black Friday Objective. Tää on mun mielestä todella hyvä Objective. Tää on ihan 5-5 juttu IEltä. Pitää vaan voittaa 25 ottelua tässä nyt niinku viikon aikana. Ja saa eka draft token paketin. Sitten saa premium gold player paketin. Sitten 2 megapakettia. Tää on mun mielestä todella hyvä juttu IEltä. Tästä propsit. Ja mun mielestä muutenkin tää Black Friday, niin tää alkoi ehkä vähän hitaasti. Silloin kun
tuli noin Best of Totvit, tuli pakkoihin ja Lightning Aroundsit alkoi silloin 4:00 eilen illalla. Niin silloin ei tullut vielä SBC:tä, mutta sitten just siinä 8:00 tuli eka noin Player Moments ja Flashback-kortit, ja sitten sen jälkeen alkoi tulemaan Flash SBC:tä, niin kyllä mun mielestä tämä Black Friday on ollut ihan onnistunut. EA on myös myynyt todella hyvän määrän pakkoja. Eilenkin tuli tota noin niin yhdessä vaiheessa tuli tota noin niin 125K paketteja, 500 000 kappaletta Lightning Rounds. Mä en kattonut, että myikö ne kaikki, mutta jos ne myi, niin ihan EA teki ihan pirunmoiset massit siitä yhdestä Lightning Roundsista. Tällaista tää on, mutta ei siinä. Tosiaan 11.3 VL:ssä jatkan niitä pelejä tänään, katsotaan, että miten käy. Mä yritän kulta ykkösen saada, koska mä tosiaan haluaisin 100K pakkoja kerätä lisää tuonne storeen. Mutta ei siinä. Tää video tässä, pieni katsaus vähän tähän alkaneeseen Black Friday promoon. En tiedä, tuleeko vielä huomenna käreeriä, mutta mä yritän viimeistään maanantaina saada käreeriäkson tehtyä. Saattaa tulla jo huomennakin, jos mä ehtin tekemään se. Mutta ei siinä. Mennään sitten ensi kerralla onkin uuden videon tai streamin parissa, mutta siihen asti se olisi. Morjes!